Moro moro, tervetuloa seuraamaan uutta videota tästä Apex Exodus-pelistä. Ja kuulkaa, se täytyy kertoa semmonen juttu, että meikäläinen ei joutunut netistä lataamaan tallennuksen, koska mä en eilen ollut tallentanut, vaan olin pistänyt vain quick savein, niin kuin video lopussa, edellisen videon lopussa näkyykin, eli valitsin tästä quick save ja se oli sitten siinä. Eli olisi pitänyt valita tää save, niin tää olisi tallentanut sitten tämän pelin oikeasti ja sillain. Quicksavehän ei tallenna peliä muuta kuin sen ajaksi, kun peli on päällä. Ja mutta nyt olen viisaampi, kun en oikeastaan muistanut, että se pitää tallentaa tästä. Tästä syystä statukseni näyttää nyt täältä. 20 pelastettu 300 ja 3 on tapettu. Joka alun perin siis oli yksi tapettu, kai. En ole ihan varma. Mä en kattonut sitä ollenkaan, mutta se taisi olla niin, että 21 oli tapettu ja 22 pelastettu. En muista silleen nyt merkitystä, koska mä en oikeasti muista sitä. Ja ne mudokut, jotka on jätetty taakse, niin mun käsittääkseni ne kuolee joka tapauksessa, jos ei niitä pelasta. Joten mä en nyt voi sanoa varmaksi, että kuinka monta mä jätin pelastamatta viimeksi. Tai siis silloin edellisessä, voisi sanoa edellisessä tallennuksessa. Mutta tästä jatkan eteenpäin ja tallennan sitten jatkossa savein kautta. Välttääkseni tämmösen mukaan, että menetän tallennukset. Mutta nyt kun olen viisaampi, jatkan pelaamista ja muistan tallentaa saveistä sitten. Mut se on hyvä, että tästä löytyy tää tallennus, että ei joutunut aloittaa alusta. Mä en tiedä mitä mä sen tehnyt, jos en mä olisin löytänyt tää tallennusta netistä. Joten, mutta hyvä, että löytyi edes. Eikä mua niin paljon haittaa, vaikka mä menetin nuo tyypit. Okei, nyt palataan tähän peliin sitten taas. Toi on aika kuuro. Täytyy hiipiä kuitenkin. Toi on siis semmonen laaseri, mikä tunnistaa liikkeet. Paitsi jos mä roiku. Toi ei näytä kauhean mukavalta paikalta, mutta onneksi noita miinoja välttämättä tarvii pysäyttää. Joo. Tää on hiipimistä. Joo. Nyt ei käynyt kauhean hyvin. Älä käy se joukko. Voi jumaa. Älkää vaan tulko tänne. Pysähdy sinne. Hei, mitä mä oon tehnyt väärin? No, mä jään tähän. Eikö se hälytys loppunut pikkuhiljaa jo? Ei herra jumala. Ei hemmetti, liikkuuko siitä, kun toi ukkeli liikkuu tuolla? Oh my god. No, tehdään se näin. Tää ei nyt mennyt ihan putkeen. Mitä mä voin tehdä tässä enää? No well. Tapaan mut edes. Oh my god. Kylläkin noin. Tule tänne. Ei. Olis. Oi! Olis pitänyt juosta koko matka. Tänne mä en tavallaan pysähtynyt, mutta mä en juossut tavallaan koko matka, kun mä kävelin. Voi hemmetti. Perhana piti hiipiä. No. Uskomatonta. Voisi oikeastaan vaan juosta tosta, koska ei se ehkä kuitenkaan. Moro. Ei juma, taas. Oh my god. Herra jumala. Nyt jos mä kusentän niistäkin hassusta.
varovasti mennä. Holy shit! Oh my god. Oh my god! Tää näyttää mukavalta. Sillä että... Noin. Aha. No well. Son of a bitch. Nyt tulee ruumiita. Harmitti täällä voi hypätä. Tän pystyy kai tiputtamaan. Ei tainnut pystyä. Mä en tiedä, olisiko ton saanut tappaa, mutta... No sanotaan, että näin, että... Upsis. Ei tuolla ketään niissä ollut. Ehkä tuolla nukkeli. Mutta ne... Ei! Nyt ne ampuu molemmat. Ei se nyt tuu toimimaan hei tolla tavalla, ei se nyt onnistu. Ei jumalauta. Tässä voi tulla vaan pihalle täällä todennäköisesti, elikkä. Tekis mieli ottaa alusta. Voisin kyllä ottaakin ja tallentaa välillä. Tuli taas joku ihme mukaan, tai en mä tiedä tuliks sen mukaan, mä vaan... Tänne ois voinu juosta, mut mennään nyt näin. Tätä ei voi oikein juosta enää. Hiljaa! Noin. Tää on ärsyttävä. Holy shit, toi meni oikeastaan aika nopeasti. Jästä toi meni. Kuinka oli tähän? Let's go! Mä pääsin, mä pääsin tuohon. En mä nyt noita voi pelastaa. Mun käsittääkseni. Ei niin kai. Ei tästä pääse tonne. Tupeutteli tänne sitten. No tästä se tulee ulos. Tää on nyt ihan oikeastaan aika hankala. Mä en muista yhtään mitä tästä piti tehdä. Kuinka vedän tähän? Todennäköisesti ne ei tuu tänne. Itse asiassa ne tulee tänne. No me kuolaan nyt. Tiedä mitä? Eli tossa täytyy mennä vaan nopeasti. Mä en yhtään tiedä, mitä tässä pitää tehdä.
Tässä pitää mennä tonne loppuun jonnekin. Menees nyt pois siitä, että mä pääsen jatkamaan matkaa. Äkkiä. Älä sano, että mun kaveri kuoli. Ei kuoli. Ois kuinka sä vettä, mutta en mä viitti. Tää vaikuttaakin jännältä. Tää ei oikeesti enää mukavaa. Tehdään testi. Joo. Lollollollollo, se juoksi siinä se yksi. God damn it! Miten tästä nyt pääsee eteenpäin? En mä muista, ellei tällä tuolla main pyöränä, mikä onkaan, pitäis mennä sitten. Voi jumalauta! Se oli ehkä yksi askel liikaa. Tarkkaa homma. Menee nyt pois siitä, kato jonnekin muualle. Tähän sen ei pitäisi myöskään nähdä. Tämmönen voi mennä. Ai sit se näki. No. Ei se yksi nähnyt silloin ainakaan siinä yhdessä kohdassa. Ei perkele! Kato, siinä selvisi yksi henkilö. No, ainakaan ei kuollut kaikki. Dude, hei! Ei, helvetti, mitä mä tein väärin? Mä viimeksi hyppäsin tosta. Ainakin mielestäni. No tota nyt ei ainakaan voi tappaa mitenkään. God damn it. Mä kuiksavitan tähän. Selvä. Siitä ilmeisesti päässyt hyppäämään takaisin. Eli olisikohan se pitänyt... Ei helvetti, mä oon tyhmä! Tuollahan on tänne ylätasan... Tänne... Perkelee. Aikaa kuluttaa tähänkin ihan turhaan. Toisaalta se ei välttämättä saa juosta tuohon miinaan. Mä tässä riski. Tämä jotain tähän. Ei tää meni ihan putkeen. Ei hemmä. En käynyt mettään. Help!
Tässä se ei tulla. Nyt niitä on kaksi. Fuck. Holy shit! Mitäs mä menen tuonne nytte? Pitäisköhän toi miina pysäyttää ensiksi? What? Fuck! No hankala tilanne. Varsinkin kun ne on sokeita kaikki. Ei tässä auto varmaan muuta kuin pysäyttää toi miina. Tai sitten sanoo, että hei, follow me! Ei räjäyttää se saman tien. Oh. Kun mä yritän pelastaa se. Heti kun mä voin. God damn it! Olis mennä kuiksalle tappaa. Odotetaan hetki. Jos se katoo. Mä en tiedä auttaaks toi mitään toi pommin pysäyttäminen, mut... Eipä tunnu auttamaan. Kun en mä voi tosta vetääkään. Mä vedän ton yli. Aina pitää testata. Ne sammu mua. Fuck! Tässä täällä on jotain tekemistä tuon satanan ton kanssa, mutta ko... Mun on pakko testata, pystyy... Onks tässä oikeesti testata sille, että tolla ei pääse ajamaan noita kavereita päältä? Mut jos pystyy, niin sitten tää menee pilalle. Ai niin, joo. Toi miina lähtee joka tapauksessa. Oh well! Moi! Mitä kuuluu? Mulla on parempi suunnitelma. Mutta en mä voi tätä sokeita alkaa viemään tosta, kun eihän se perikille pysähdy. Eikö mulla aikaa? Unelkoi, minä tänne. Joo, jää siihen vaan. Oh, fuck! Perkele, ei tosta päässyt. Mitä mä etten tee väärin? Juosta. Ja me juostaisiin paljaa jaloin. No mihän minä etten. No niin, minä teenkin. Fuck! No, fuck! Mun pitäisi jotenkin niinku päästä tonne. Ton avulla.
Mutta... Tän pääsis melkein muuten juoksemalla. Hetkonen, et sä voinut nähdä mua tossa. Tässä on jotain tekemistä noitten miinojen kanssa ihan varmasti. Hei, hei, et sä nyt noin nopeasti tuu sieltä. Justhan mä vasta tulin. Voi perkele, ei. Ammu mut! No, kaupanen tosta vaan, mä jaksin ottaa. Mulla on parempi suunnitelma, mä juoksen tästä suoraan vaan. Guess I can. Tässä on jotain tekemistä näiden miinojen kanssa, ihan pakko olla. Mä en keksi mitään muuta. No kun ei tota voi... Mä vedän tätä samaa kohtaa ikuisuuden. Voi perhana. Tulee tohon kohtaan siis hyvä. Taas! What the fuck? Mä kuolun vai? Harmi, koska mä kuolin, koska mä halusin kuolla, koska peli oli menetetty. Peli oli menetetty jo, koska... Tai no ei se ole menetetty, mutta kun mä en halua tappaa noita kavereita. Ei jumalauta! Oikeesti nyt. Vittu. Ei taas. Jaa, se toinen ei saa herätä. Muuten käy näin. Yksi askel lukaa taas. Mä tallennan tähän oikeesti. Mä en tiedä miksi mä tallennan tähän, mutta mä tallennan silti tähän. Vaikka mä tiedän, onko sitä hyvä työ. Sitä tallennan tähän. Mä en tiedä, onko siitäkään mitään hyötyä. Kun mä en saa noita valtaa, niin... Sen mä en tiedä, että nää täytyy pysäyttää. No on pysäytetty. Mut miten mä pelastan noi? Ne pitää jotenkin ottaa vallatansa, koska tota... Sillä on joku tarkoitus sillä ylätasan vielä siellä. Mutta mä en saa sitä valtaa, niin mitenkään. Help! Help! Help!
Ja joku tarkoitus sillä tasantilla siellä yhdellä, mutta kun mä en keksi mitään. Kääk! Yksi toi raide menee tuolla ylhäällä. Päättyy tonne. Kun mä en saa noita kavereita, joka mihinkä turvaa. Minnekään taakse. Minkään sen pyörän taakse. Niitä ei taida saada sen sisälle. Kai. Aivan. Mä en katso tähän pelin ohjeet, mä haluan yrittää ihan itse selvittää. Vaikka mä oon pelannut tää läpi, niin ei nyt näin vaikeeta. Se on viimeksi ollut, kun mä tää pelaan. Mä taisin keksiä yhden tavan. Tai testaa ainakin. En tiedä toimiiko. Tuo ei taida kyllä päästä tonne sisälle, mut testaan kuitenkin. Tuu nyt saatana! Ei mennyt ihan putkeen. Ihan sama. Sanoin wait! Ei se mennyt ihan... Hetkonen. Taisin keksiä jotain muuta. Jos mä vien sen tonne pimeeseen ja yritän sieltä jotenkin saada. Siinä saattais olla idea. Mene vittuun siitä! Kylläpä siinä kesti kauan oikeesti, niin kun sitä ei just tullu. Oh god! Nyt on molemmat hereillä. Paska, vittu se meni kuseeksi. Ei jumma. Haaah! Tää mä sen toisen yhden päälle voi mitenkä vetää. Kyllä se tulee toho! Eikö toi osaa hypätä? Oh god. Kaikkea täytyy yrittää, mutta... Mitä helvettiä? Mihin se jätkä meni? Mä en yhtään tiedä missä ukkeli. Jäikö se tonne jonnekin? Tähän se kaveri jäi tuohon. Voi vittu! Kun mä en saa tota yhtä ukkikoa valtaa mitenkään. Katon taas statusta. Voi perse.
Onks tää oikeesti niin hankala, että mun pitää niinku... Osaks toi hiipiä? Okei, se ei siis tajua mistään mitään. Mä oon tullut tänne, mä oon tullut kuinka kauan vetänyt jo. Mä en yhtään tiedä mitä mun pitäisi tehdä. Mä oon vieläkin tässä samassa kohdassa, koska mä en yhtään tiedä mitä mun pitää tehdä, koska mä en tiedä miten mä saan tuon tyypin tänne kyytiin, jos se ei se osaa tulla sinne. Vois katsoa melkein ohjeenetistä, kun mä en halua katsoa. Haistakaa paska. Ei mitään. Melkein saa, mutta ei saa sitten. Hups. Kääk. Etkö näin? Ei. Kohan toi... Saakohan se tulemaan tänne puhumalla? Ymmärrätkö sä mitä? Et täältä ymmärtää. Tehdään tämmönen. Oh fuck. Jack! Ei voi olla näin vammaisesti tehty. Mä tiedän, että... Joskus on ollut niin tyhmistä, että pitää tyyli. Tää tyyliin tässä seistä. No. Ei selvästi meikä sitten niin. Kääk! Mä oon vetänyt samaa kohtaa vielä vaikka kuinka kauan ja... Mä en vois uskoa, että on totta, että mä oon vetänyt näin kauan. Koska mulla yksinkertaisesti ei oo mitään kärryä, mihin mun pitäis noin tyypit viedä. Tai siis pitäisikö mun oikeesti vaan niinku pelastaa ne, mutta kun ne on sokeita, niin ne ei muuta kuin kuuntele mua. Ja ne ei hiivi. Ja sitä yhtä tyyppiä mä en saa valtaani. Mitenkään. Tota tyyppiä. Ja oikeesti hei.
Fuck! Kuuleksä mua? Sulla on hyvää näkyä, sun kaverit näkee paljon paremmin. Anteeksi, sun kaverit ei näe mitään, mutta sä näet. Uskomatonta. Vieläkin samassa kohdassa. Tää liittyy jotenkin tähän. Ai niin joo. Mä olis tänne jäädä tähän seisomaan. Mä haluan testata yritä. Pääseekö täällä ensinnäkään? Pääseekö täällä pois? Ihan koska vaan. Pääse. Okei, koska tuolla pääsee pois ihan koska vaan. Jos mä olisin ton tiennyt, niin mä olisin varmaan ratkaisut aikaa sitten. Mene sit siitä pois. Kiekki. Tässä nyt on pieni ongelma. Nyt pääsen ainakin selvitetä. Paitsi, että miten vitus mä pääsen tonne. Tossa! Enkä nyt pois. Toinen jäi seisomaan tohon. Menekö sinäkin nyt pois, voi perse. Vitu! Hetkonen muuten. Joo, ei siinä kuollu onneksi. Okei. Tää olikin näin helppo sitten, kun tajus, että tuolla pääsee ulos ihan koska vaan. Niitä on kolme vai kaksi? No, sillä ei hälytyksellä mitään väliä. Tässä vaiheessa. There we go. Valitusti se ei enää tarvita. Nyt voidaan mennä ihan vapaasti. Vihdoinkin mä pääsin tämän. Meni vaan noin kauan aikaa. Mutta siis kysymys kuuluu, mihin mun seuraavaksi pitää mennä. Jaa, se menee tästä seuraavaksi toinen. Olis pitänyt tajuta heti, että tästä pääsee pois täältä rullasta. Mä koko ajan oletin, että täältä rullalla pääsee vaan pois noissa tietyissä paikoissa. Eli tuossa kulmassa mä ajattelin, ei hemme. Tässä täytyy vähän miettiä taas. Täällä on joku salari.
Siihen ei kuollu, onneksi. Jaa, niin on yksi, toi yksi ei saa tulla vai? Tuohon mä en nyt keksi tuohon toi yhteen ukkoon kyllä yhtään mitään muuta kuin sen, että... Mä en keksi tuohon oikeastaan mitään muuta kuin sen, että mä ajan sen tänne. Ups. Tai sitten mun pitää toi miina pysäyttää ensiksi, koska se tulee tänne. All right. Joo. Ei mun pitää pysäyttää toi miina. Ei saatana, yksi askel liikaa. Juuri näinhän se piti, kun mennä täytyy tallentaa tässä välissä, jos vaikka saa kuseita hommi. Tän ohjaaminen ei oo niin hieno. Täytyy varmistaa, että ampu tästä. Joo. Ai, tätä ei tarvitakaan mihinkään. Harmitti, tällä pääsi ovista. Oh well. Ei sitä muuhun tarvittukaan sitten. Se onkin noin helppo. On helppo enää kaikki sitten, kun tietää vaan mitä tekee. Tai kun tietää pelistä vähän enemmän. Toikin nyt on aika itsestäänselvyys kyllä, että se pitää ottaa valtaansa jollain tavalla. Jaha. Tässä pitää vääntää jostain vivusta. Mulla on vähän sellainen tunne. Okei. Okay. Mitä helvettiä? Mä en tiedä, pitääkö se ottaa valtaansa jompikumpi, mutta mun täytyy yrittää. Ihan sama tarviiks sitä yrittää ottaa, tai ihan sama tarviiks sitä ottaa valtaosa väin, mutta se kannattaa silti tehdä. Juuri noin. Motherfucker! Siitä sait. Sua ei tarvita enää. Kiitos. Semmoinen. Totta noin! Minköhän persereikään mä nyt menin? Se tulee tänne. No, vähän... otan uudestaan. Varmuuden vuoksi. Ettei jäänyt mitään. Joo, ei ne kuule mua. Reagoinko se tähän mitenkään?
Vain yksi reagoi. Toisin sanoen... No, tonne ettei pääse. Ellei täällä ole jotain salareittiä. Ei. Siinä on vaan tänne iso kyltti! Ei vaan, siellä on seinä. Okei. Onks täällä joku salari? Ei. Ja mun pitää mennä tänne. Tota ei saa valtaansa. Täällä joku kävelee. Moro. Toisin sanoen tänne... Mä luulen vähän, että... Tästä pitää... Jotenkin vaan... Juosta. Tää meneekin vähän hankalemmaksi jo. Taikaan ei saa valtaansa. Valtaan otettua. Jonkun salari. Juu, ei mitään tässä. Mä kuntoin. Menisitkö kiitos pois? Paska! Mä juoksisin, mutta kun se ei välttämättä auta mitään, niin mä viittin ihan turhaan juosta. Olisi tosta varmaan ehtinyt takas vielä, mutta no, voi. Hei! Tää on vähän hankalempi homma sitten. Moi. What's up? Nyt mä vähän luulen, että ne on molemmat hereillä. Ihan miten teet? Ammut kaikki. Dude! You fucking fag! Pitää päästä tästä vivusta vääntämään. You can't catch me! Ketä on jo? Tietysti näinkin. Täältä tullaan, valmiina tai ei. Kyllä voi olla valmiina, jos yksi tulee sieltä. Ettei se ammu mua. Menee vähän hitaammin tää hommas. Sua ei tarvita. Teitäkään ei oikeastaan tarvita. Suakaan ei tarvita. Eihän sä mene mihinkään. Noin.
Mä en usko, että tää tarvitaan enää mihinkä tätä tyyppiä. En tiedä mitä toi tekee, mutta sen tiedän, että se ei toiminut. Täällä on tänne rulla. Mihinköhän sitä tarvitaan? Tuli tässä muuten mieleen, että olisikohan mun pitänyt musta tuntuu, että mä mukaisin jotenkin, että mut mä en, jumalauta. No ei. Väärä nappula, hei! Anna armoa! Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt vääntää tosta vivusta tuolla ukkelilla. Tulee nyt tänne. Eli mun täytyy tappaa noista kolme, kaksi. Tai tarvita. Ei! Siinä meni kolme! Vittu! Miten mä voin olla näin huono tässä? HUUUUT! How can I be so bad at this? Onks tää täytyy missä menee ikuisuus? Please! Well, vihdoinkin. Tää vipu ei kyllä toimi. Aha. Vittu, mä oon tehnyt turhaa työtä, se oli tänne satanan teleportti. Pitäis ampua itsensä tästä syystä. Vois melkein ampuukin. En mä tarvitse toi enää. Mä meni vähän pelleilyksi nytten, kun ei oikein niinku osannut selvyyttä, että miten toi toimii toi systeemi. Ei helvetti. Here I come. Totta siellä. Mm.
kaikki. Moro. Mä en tiedä. Ei tää nyt tarvii edes. Täällä on ketään enää. Ei! Tänne sieltä. Okei. Okay. Tää oli sit siinä. Tää video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Peli vähän perseelle, se täytyy tunnustaa tässä vaiheessa, mutta nyt voisi tallentaa. Täytyy vielä varmistaa, että tää löytyy täältä. Siinä se onkin. Joo, kiitos kun katsoitte. Morjesta.